Yes sir, eli juoksin koko maratonin puvussa ja tossa oli sitten lähtö. Juosta about tunti, vähän yli 10 kilometriä. Tää tuntuu kyllä paljon rankemmat kuin tämä kuvittelin. Ei. Puolelta maratonista mennyt, about 2 tuntia, 30 kilsaa ja alle 3 tuntia, eli pian maalissa. Vähän 4 tuntia tulee, aika varmaan 4:20 ja mä olin varmaan ihmettänyt, miksi mä tein tän, niin syy on se, että tää on se todistaa itse, että sen pystyy tehdä, jos haluaa. Ei tule ehkä paras aika. Tää on mun 5. maraton, eli kiva vähän tämmönen haaste tähän. Sitten on sama vähän markkinointia mun uudelle firmalle, elämyskaupalle. Käykää katsomassa siellä. Ja mieltä olette siitä. Nyt voitte myös käydä mun nykyisessä firmassa, joka on ollut jo vuoden kellotuksissa, jos kellot kiinnostaa. Tos kun on loppuspurtti, varmaan viimeinen kilometri, ohitin varmaan joku 20 ihmistä vielä tossa. Paras after workout maratonin jälkeen. Siihen on vain yksi vastaus, se löytyy jääkaapista kylmänä. Startup ramen. Kuulemma nää auttaa hyvin palautumaan.